Ja sitten jatketaan samalla sarjalla 60, Lady Luck Juna, Final Fantasy X2. Oletko sä se tyyppi, joka tulee aina olan taakse neuvomaan, kun yrittää pelata pasianssia? Kyllä, mä taidan olla. Niin sekin ratkesi. Nyt sitä on informatiivinen iltapäivä. Kiitos. Omega Solo 61, Kanda Yu, D. Greyman. Ihan pakko kysyä. Onko sun tukanhoitovinkkejä? Saippua. Siis niinku semmoista mäntysuopaa vai semmoista ihan käsisaippua? Käsisaippua. Joo, kiitos. Näin, pysytään puhtaana. 63, Miko, Exis Trace. En tiedä, ootko sä huomannut, että sun puku on vähän revennyt noista käsivarsijutuista. Ne on vähän hajonnut, ne on vähän kärsinyt. Haluanko mä tietää, miksi ne on kärsinyt? Musta tuntuu, että ei. Okei, en kysy. Kaikki ovat onnellisempia. Kiitos. Hyppäämme numeroon 65, Dark Magician Girl, Yu-Gi-Oh! Mä kyllä tiedän, mistä se Dark tuohon tulee, mutta... Oletko koskaan harkinnut, että jos tuo sun kotsan kääntäisi ympäri, siitä tulisi ihan järkyttävän kokoinen jäätelötötterö?